7133. Ja tässä suoja värähtelee 7133 eli myötätunnon mantra. Ja siellä sisällä myötätunnon mantran keskiosassa on yin yang ja sisäreunoja kiertävät tulisymbolit. Eli tulisymbolit, jotka suojaavat meidän sisimpäämme. Ja ulkoreunaa kiertävät myöskin tulisymbolit sekä sitten buddhalaisuuden meditatiiviset symbolit, kuten ikuisuuden solmu ja kuten lootus ja kuten simpukka ja muut. Ja ulkopohjassa on mandala eli matka siihen omaan keskukseen, jonka ytimessä on Om.